Tässä olisi matka saanut alkunsa määränpäänä Lohja, kotipaikka, synnyinkaupunki. Lähtis sinne vähän sukuloimaan ja hakemaan vanha hiaseen. Jo vain matka etenee. Semmonen 50 kilsaa oli enää Jyväskylään ja siitähän on sitten 60-65 kilometriä oli Kangasniemelle. Kangasniemen kylänreissuthan aloitetaan aina perinteisesti sillä, että ajetaan tontti eli rinki eli hurua eli kylillä ympyrää. Ei paista enää. Tuossa on. Mikä ei paista? Auki. Onko Fanta iloinen? Onko Fanta iloinen, kun pääsit mökille? Smile! Kävelkää nyt kun olisitte pariskunta. Niin joo, toi on nimittäin sitä rakkautta jo. Siinä on niinku perinteinen onkin. Tää on niinku ihan oikealla onkin laittaa. Ei mitään kilpakohoja vittu. Täällä on joku ampiainen hereillä. Mä kuulen sen. Menen perinne kuuluu. Minä se. Kato nyt tuolla se mehiläinen. Niin onkin. En mä ole. Se etsii pesää. Tää on nyt avara luonto. Örjäinen. Enää siellä touhua. Niin, että kauniille siskolle kauniita kukkia. Ai. Ai kiitos. Mitä hemmetti tää? Ruiskaappa tuohon vähän sen ja sitten pesasit tuon kameran tuosta. Oikeesti? No joo. Vitu hyvä. Jäi hyvin paskalla. Käy nopee paskala. Kuljin sieltä kotiin päin, lampojanna tiellä näin. Sellaisten kumman näkyi, kun isma sanoi tuosta väin. Hän on tuolla joen rannan, missä tuoksuu havupuu. Sulle neuvon nyt, annan heitä mielestäs jo muu. Äiti päiväni tuoksi naisen nimen niin ja minkälaisen tuotin heinäpellon hoitaa, minkä suotta ollenkaan.
Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Minä muistan tämän semmosena, että on pohja ollut ja just seinälaut tai noin ruoteet ja... Siellä on pressu päällä, että vielä on Niin, jep. osa villasta nyt. Kyllä. Tää oli ihan avokoppi silloin. Dusty roads and evening skies, tractors hum while the barn owl flies. We lay our blanket by the riverside, holding your hand, I'm filled with pride. Fields are cold beneath the golden sun, laughing together when the work is done. Children's laughter fills the air in this small town life. We haven't a care. Country love, simple and strong. In your arms is where I belong. Through the highs and the lows, we stand tall. In our country love. Kameraa! No niin. Nyt lähdetään kuule ottamaan kymppihauki. Okei. Ai saa. Mä laitan ton tohon hetkeksi. Saat olla kuvauksen kohta. Yes. Nyt näkyy vähän. Joo. No niin, ja kuvaa tulee. Mikä se on? Onko se ahven? Onko iso ahven? On, pannu karkea. Tänne näin. Ui. Iltapäivä. Ai että. Siinä on kuule herkkua. Herkkua. Ai että. Ahvenfileet ja ahvenen märit pannulla. On herkku. Pistetäänpä tuonne ne vähän kulumaan vielä jälkilämmölle hohkaamaan. Tuut mistään saunakaljoista, kun se on saunamaito. Onko se rotta vs Fanta? Ole hyvä. Tämä päivä alkoikin sitten sateella.
Tämä on kyllä idyllinen pikkumökki. Pikkumummon mökki. Peuroja. Wow. Lisää peuroja. Montako niitä on? Mitä helvettiä? On sillä hieno takki on. Hieno on takki. Mummulaan. Siellä on koirakohtaaminen. Ui. Putsausoperaatio. Hei, no niin, piip, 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 piip. Vanha päiväpeitä, mutta jatkavana päiväpeitä. Niin tapahtuu kaikkea. Kaikkea tapahtuu. Samaan aikaan tapahtuu. Se napittaa. Montas kuukautta teidän häissä? Ai jaha. Jos metsään haluat mennä nyt, niin takulla yllätyt. Di-di-di. Mitä me täältä löydetään? Harvemmin mistä tulee ollut tuo madolle kateellinen, mutta tuo on tommonen 25 senttinen liero. Litslats. Täällä on kirkkonummelainen urbaanin katutaiteen näyttely. Aika hieno. En vaan tiedä mikä tuo on. Jonkinnäköinen öttiäinen ehkä. Mikäli. Eikös oikein oppinen aamulenkki huipennut aina siihen, että saa megaforcea. Nyt olisi sen aika. Ostako me lähdetään? Antaisin semmosen 5/5. Eetu 25p ja sisäinen lapsi. Mut mun on pakko tästä. Mun on vaan ihan pakko. Mitähän mä menisin tähän silleen, että mun perse ei ihan hirveesti kasvu. Nyt lähtee. Jaa! Olipa hurjaa. Taitavaa. Siitä pikku valssi. Ja noin se on Hiasen matka startattu. Onnellinen uusi omistaja täällä köröttelee kohti Rovaniemeä. Että semmonen 900 kilometriä, niin se olis vanhuskoto